Morjesta ja tervetuloa seuraamaan neljättä osaa Hatredistä. Elikäs, nyt mennään tasolle 4, ollaan siis junassa. Ja vähän jännittää mitä tapahtuu, koska toi juna on vähän semmonen paikka, että siellä niinku ei niinku tota noin... Se on sen suora. Vaan. Ne paikka, siis ympäristönä on semmonen vähän niinku... Ei, voisin kuvitella suojia eikä mitään tällaista, minkä taakse voi piiloon. Mutta saatan tietysti olla väärässä, että sehän näkee. Mitä ne on keksinyt? Taas tää paskabiisi soi. En mä halua kuunnella tätä paskaa biisiä, oon kuullut tämän miljoona kertaa jo. Sori, mutta ei kiitos. Olen samaa mieltä kanssasi. Sä oot hullu! Tää toi tulee aina tohon toi ihme ikkuna. You are crazy! Mitäs aseita mulla on? Mulla on pistooli, mä käytän mieluummin pistoolia. What's up? Onks täällä mitään? Mitä mä turhaan tuhlaan teihin turhaan panokseni? Tapaan mieluummin suoraan vaan. Täällä teitä on kyllä niin monta, että nyt mulla on pakko tappaa, sori. Where are you going? Hei. Oh shit, mitä helvettiä? Toivottavasti toi ei räjähdä. Ihmeet ei räjähtänyt. Ei sinun kyllä pitää räjähtää. Hei, miksi sulla on pistooli? Tommosia saa käyttää täällä. Sitä ei ihmetteli, jos poliisi tulee tänne. Kyllä tänne penkkien taakse pääsee suojaan. Et mene minnekään. Sä jäät tänne. Sä tulit tänne. Sä kuolet tänne. Niinku te kaikki. All right. Mihin sä luulet meneväs? Sinä. Loppu se ampuminen. Minua tulitetaan koko ajan. Minä en ole tehnyt mitään väärää. Sori. Oliks tässä joku tyyppi ketä? Mutta on kuollut. Terve, terve. Ei osunut. Onks täällä mitään, mitä voisi ottaa? Panoksia saa. Bitch! We don't need you. Ei suomit tappaa vai? Se on hyvä tuuri. Tai mä en tiedä, sä ehkä kuolit jo. Minne sä luulet meneväs takas? Damn, sä kuolit jo. Oliks sä se sama tyyppi? En tiedä, mutta... Mitä ne tekee täällä? Oh god! Holy shit, se räjähti! Ai, mikä teitä vaivaa? Miksi te olette tollailla? Onks teillä paha olo? Mä autan. Noniin. Ei nyt enää taida olla. Nyt ammutaan kyllä jostain. Nyt! Holy shit! Molotovi on. Granaattia ei oo. Pystyykö tässä heittämään granaattia? Mulla onko liikkuu? Ei tuota, tossa olisi kyllä tarvinnut mainita, että voin tosta vaan tota... mennä suoraan, mutta... Ei tää niin paha paikka kuitenkaan. Sori. Oho, mulla on haulikko, hupsis, väärä ase. Pistoli piti ottaa.
Kuolkaa sitten. Mistä te noita aseita oikein saatte? Ei ole mitään mulla. Damn. Bitch! Oli shit. Sä et mene minnekään. Auts! Varmaan sattuko räjähti. Mikähän sillä mahtoi räjähtää? Eikö sä kuollu siihen? Mitä helvettiä? I am gonna help you. Tuota noin. Bitch! You are a piece of shit! Mulla on sulle jotain erikoista. Tämmönen nimittäin. Kuka täällä ampuu? Sinä! No kaikki aseet! Poimitte niitä aseita. Ota sitä asetta. Holy shit! Kuka täällä ampuu? Miksi toi räjähti? No. Ja se kuoli jo. Ei mulla kuin yksi molotovi. Mihin tää mahtuu ampua äsken? Tässä voi itsekin tappaa se. Well, I did it. Upsiis. Väärä ase, pahoittelen. No survivors! Valitan. Tai ehkä sinne jäi joku, mut mä en ehkä huomannut sen. Täytyy katsoa vielä varmuuden vuoksi, ettei ketään jäänyt henkiin. Jahas. Siinä on yksi. Ei osu. No, hyvä on. Jaha, siinäkin on. Mä oon kyllä oma huolimaton kyllä, täytyy sanoa. Ehkä sinne jäi joku, mutta antaa sitten olla. Damn. Oh shit. Kiva räjähdys. The fuck? Nyt tulee armeija. No ei sentäs. Bitch! Loppupanokset! Nehti ampumaan. Aikin ennä. Jos ei ehditty. Facts! Ei täällä oo ketään. Väärä suunta! Tai no ihan oikea suunta, se tavallaan oli. Täällä ei paljon tule näitä videoita. Ei tullu yhtään vielä. Shit happens! Sulla on komea se, tommosen mä haluan. Koske siihen. Onks tää ne molemmat? Nyt se on komea se, tulee jäbällä. Eikö se ampu yhden vaan? Se on armeijan poikia. Mitä siellä on sotilaita? Thanks. What the fuck? Tämmöstä minä tarvitsenkin. Olette kestäviä ainakin. Ette koske siihen aseeseen. Mä tarvin ne. Tarvin panoksia aseesi. On tuolla alla. Kyllä mä sen varmaan sain. Mikäs on tehtävä? Stop the train! Mitä sä oikein teet? Sillä kävi vähän huonosti. Sille jävälle. Ja kuunteli siellä musiikkia ja mitään mahtu tehdä. Clean the truck stop. The truck stop. 80 remaining. Mahtuukohan tää olla toi
Mahtaako tää olla uusi leveli sitten, joka katsotaas. Onko? Ota riskin. Oikeastaan musta tuntuu, että tää ei oo uusi leveli. Jaa, ilmeisesti se on uusi leveli. Tai en mä tiedä, onko tää uusi leveli, mutta musta ainakin tuntuu. All right. No. Tää oli tässä. Mä en nyt tajua oikeeta, miten nää... Joo, kyllä se on restart level. Tää leveli on tässä, kiitos kun katsoitte. Ensi kertaan. Morjes!